Moikka! Hei, mä tilasin Navigationilta muutamat shortsit ja leggingsit kuntosalitreeneihin ja näette nyt tässä videolla, että miltä nämä shortsit näyttää, kannattaako näitä tilaa ja mikä on mun tuomio ja hintalaatusuhteesta vähän juttua. Niin kannattaa katsoa video loppuun, niin tiedätte sitten enemmän näistä Navigationin vaatteista. Sittenpä näistä väreistä tarkemmin, eli tilasin tämmöiset vihreät, siniset, vähän mintun vihreät ehkäpä enemmän, harmaat shortsit ja sitten yhdet harmaat pitkät leggingsit. Ja noissa videoklipeissä näette vähän tarkemmin, että mikä on tämän värin nimi ja malli. Tai itse asiassa mulla on nämä kaikki samasta mallistosta, mutta en nyt ulkoa muista sitä nimeä. Niin mennään niihin klippeihin. Ensimmäisen nämä vihreät shortsit ja kaikissa yllätti väri. Eli ne ei ole ihan samat mitä siellä nettikaupassa. Nettikaupassa ne on kirkkaammat ja semmoset, niissä on paljon enemmän kontrastia, mutta sitten livenä ei ole kovin paljon kontrastia. Eli mäkin luulin, että ne on tosi räikeet, mutta sitten ne olikin aika paljon niinku semmoset haaleammat. Mutta tässä vihreässä sävyssä se ei mua haitannut. Seista en ottaisi yhtään pienempää. Musta tuntuu, että tää kangas silloin ratkeis. Ja taas sitten isompi, niin tulisi vähän liikaa tähän eteen semmoista pussia. Ja koska tää lahje on tosi pitkä, niin sitä saa sitten vähän kääriä kasaan, niin se aiheuttaa sitten semmoista rullaantunutta kangasta tähän eteen. Ja tämähän on ihan superjoustava. Mulla ei ehkä ole ennen ollut edes tämmöistä materiaalia missään vaatteessa. Mä kuulen, että on joustava, mutta mä en tiennyt, että on niin kuin näin joustava. Ja sinänsä se on hyvä juttu. Paljon kivempi olla nää päällä. Mut sit toisaalta tää menee tosi ohueksi tää kangas, kun se joustaa niin paljon, niin sit mä aina vähän jänskättää, että nää rotkee jossain vaiheessa. Seuraavana siniset shortsit, eli sama malli, mutta tämmöisenä sinisenä. Tää on ihan superkiva kyllä tää väri, myöskin toi vihreä. Ja näistä itse asiassa nämä kontourit tai nämä tummat jäljet siis. Apua, mitä nämä on? Shape. Tummat kohdat, tummennukset. Korostukset. Joo, korostukset. Niin ne ei näy kovin hyvin. Ne on yllättävän vaaleet, eli sekin yllätti kun mä nää sain. Ja näin sitten nämä varjostuskohdat, niin ne ei ole yhtään samanlaista mitä sitten niissä nettikaupan kuvissa, missä näkyy ihan tosi selkeästi. Mä mietin näiden leggingsien kanssa, että tykkääks mä siitä korostuksesta, kun se näkyy niin selkeästi. Mut nyt kun mä sain nää livenä, niin eihän ne sieltä paljon näy, joten sillä ei ole sinänsä merkitystä. Vaikka olisikin tosi vaalea väri, niin ei niissä silti näy hirveän hyvin se varjostustummennuskohta. Ja aluksi nämä on tämmöiset superpitkät, niinku bikerit, niin näitä täytyy vetää tosi paljon ylöspäin. Ja asetella niinku paikoilleen täältä vetää. Tuolta. Ja noin. Sitten taas vähän lyhentää näitä, eli tähän jää aika paljon tätä kangasta. Mutta lopulta nämä pysyy tosi hyvin päällä. Sittenpä shortsit tämmöisenä mintun vihreänä. Tää on tämmönen tosi vaalea ja näissä näkyy todella vähän toi korostus tuolla pakarassa ja sivussa. Et näissä mä oletin, että se on jotenkin tosi tumma se korostus niin kuin niissä nettikuvissa oli. Mut ei ne olekaan. Eli ei häiritse yhtään ne. Ja näistä näkyy vähän enemmän läpi mitä noista muista. Et ainakin rajat näkyy helposti, mutta ei kovin paha. Ihan jees, sanotaanko näin. Näitä mä käyttäisin vaan niin kuin yläkroppapäivinä, missä ei kauheasti tuu pyllistelyä ja no oikeastaan sitä just. Niin yläkroppapäivinä ihan kivat. Sitten mä otin kans harmaana samat shortsit. Näin. Nää on ihan semmoset kivat. Jotenkin ehkä enemmän tykkään kuitenkin noista värillisistä, tästä vihreästä ja sinisestä.
Mutta jos ei halua mitään väriä päälle, niin sitten nämä harmaat jalkaan. Ja vaikka kivan värinen paita sitten. Joo, ei mulla oikeastaan näistä harmaista ole mitään muuta sanottavaa. Sitten on harmaat pitkät legginsit. Näitä mä oon käyttänyt tällä hetkellä kaikista vähiten. Mä tykkään shortseista. Näistä mä huomasin sen, että vaikka nämä on koko M, niin nämä ei tunnu yhtä isoilta, mitä noi shortsit. Eli ehdottomasti ottaisin legginseistä, pitkistä legginseistä isomman koon mitä shortseista. Tai isompi koko, mitä yleensä käyttää. Nämä on myös aika lyhyttä mitoitusta, niin senkin vuoksi ehdottomasti yksi isompi. Ja vähän tietty riippuu kropasta, mutta mä tykkäisin, jos ne olisi vähän korkeammat. Ne muuten jää aika alas, että näitä saa myöskin kiskoa ennen treeniä, että ne asettuu hyvin. Sitten ne pysyy kyllä hyvin siinä paikoillaan, mutta mulla lähtee itsellä vähän rullautuu sitten vatsan mukana tämä vyötärö, koska se on justiinsa liian matala, vähän liian matala. Mutta en tiedä, nääkin ihan imartelevat ja ihan kivat. Kunhan tästä vähän pienentyy itse, niin istuu vielä paremmin päälle, ei lähde rullautuu ikävästi kun istuu tai menee kyykkyyn. Mutta ihan hyvät. Yleisesti tästä mitoituksesta, niin ottaisin oman koon tai yksi isompi. Näissä on kuitenkin napakka tää resori. Ei ole ainakaan muutamien kertojen jälkeen löystynyt, että tuntuu kyllä ihan napakkana, mutta ei liian puristavana. Se on näissä plussaa. No sitten jos mennään vähän niin kuin miinuksen puolelle, niin mä katoin aluksi, että nämä saumat ei tule kestää edes yhtä treeniä. Mut yllättäen ne on kestänyt useamman treenin. Silti mä oon skeptinen, että kestääkö nämä kuukausia, vuosia. Mikä mulla on taas oletus, että shortsit kestäis jopa vuosia. Ja sitten semmonen juttu, että kun mä tein vaikka näiden shortsien kanssa leuanvetoja kuminauhalla, niin kun se kuminauha hinkkaa silleen vähän sitä shortsin pintaa, niin mä olin näkevinäni heti tässä jonkun semmosen vaalean kohan ja sitten vähän semmoista nyppyy, semmoista pientä nyppyy, vähän niinku tää lähtee tälleen nyppyytyy tää pinta. Niin mä en sen jälkeen uskaltanut tehdä leuanvetoa kuminauhalla, jos sitä hinkkaa se nauha, niin näiden housujen kanssa. Koska sen verran tämmöstä ehkä ei niin laadukasta tämä materiaali, että kyllä tästä huomaa nyt jo semmoista höttöä tässä pinnalla, vaikka ei tosiaan ollut käytössä ehkä 4 kertaa ja mä oon pessyt kerran noin ja käsin, et en todellakaan käsitellä huonosti. Ja sitten taas näitä shortseja mä oon käyttänyt ihan vaan joku 2 kertaa, näissä ei ole niin paljon semmoista höttöä pinnassa. Sitten näitä sinisiä mä oon kans käyttänyt ehkä 4 kertaa, näissä on pientä höttöä pinnassa. Niin se mua vaan vähän jänskättää ja sinänsä ärsyttää, että täytyy miettiä, että onko treeneissä vaikka jotain maveliikkeitä, jossa se tanko hirveästi hinkuttaisi sitä housua, että kestääks nää. Niin, mutta ne on tämmösiä pieniä juttuja. Toisaalta isoja, toisaalta pieniä. Enemmän vaan just se, että se haittaa, jos se pinta vähäsen kärsii, mutta sit jos se alkaa oikeesti kulua siitä tosi paljon, sit siinä vaiheessa en niin kuin 30 € shortseista. Mun mielestä ei kuuluisi lähteä se pinta kulumaan niin paljon. Mutta toivotaan nyt, että nämä saumat kestää. Niin, ainakin vaikuttaa sitten tulevaan ostopäätökseen, että tuleeko tilaa lisää, että kestääkö nämä saumat. Ja tää materiaali näissä on tosi semmoista pehmeätä, ei ole semmonen liukas pinta niin kuin jossakin legginseissä on, vaan semmonen niin kuin tämmönen pehmeä, superjoustava, joka suuntaan joustava kangas. Ja omasta mielestä nämä pitkät legginsit ei jousta niin paljon, plus tässä on vähän vähemmän kangasta niin kuin tällä yläalueella, koska no joo, sitä vähemmän sitä kangasta, niin nämä tuntuu paljon tiukemmilta, plus näin niin pussita
Mutta se on sitten vähän, että jos sä olisit kaivannut vähän isompaa kokoa, niin sitten nämä saattaa tuntua asteen verran pieniltä. Siinä oli kaikki, mitä mä tilasin, ja suosittelenko muita tilaamaan, niin suosittelen tilaa näitä shortseja, mutta legginseissä mä ehkä miettisin, että onko se ihan sen arvoinen. Mulle ne oli liian lyhyet, niin ehkä sen takia en maksaisi niin paljon legginseistä. Mutta shortsit oli ihan kivat, kunhan nää nyt tässä kestäisi vielä useamman kuukauden eteenpäin. Ainakin istui kivasti päälle. Ja muuten ei ole kokemusta mistään yläosista tai muista Navigationin tuotteista, niin niistä en osaa sanoa. Tossa on vaan se, että täytyy tilaa aika paljolla, että saa ilmaisiksi toimitukseen ja ei tule tullimaksuja. Niin se siinä vähän sitten rajaa, että kannattaako sieltä tilaa iso settiä kerralla, jos ei ole vaikka ihan varma koosta. Tai et tykkääks niistä tuotteista. Mutta joo, suosittelen ainakin noita kaikki tummimpia värejä, vaaleimmat värit, vaikka ne vaalean vihreät shortsit. Niin niissä on vähän riski. Niin huomasin, että niihin tarttuu helposti kaikki lika tai semmonen jotain epämääräisiä tummia läikkiä, tai läikkä oli, niin en ehkä vaaleita tilaisi enää sieltä, mutta jotain tommosia just tummia shortseja, niin voisin tilaa uudestaan, jos vaan tarvisin tai haluaisin eri väreissä. Mutta mulla oli ehdottomasti toi sininen ja vihreä, mitä mä halusin, ja sitten tämmöiset tutut ja turvalliset harmaa mustakin olisi ollut hyvä. Mut joo, tässä on tämmönen raaka, rehellinen video näistä Navigationin shortseista. Näistä ei suomeksi oikeastaan ollut videoita, vaan englanniksi. Sitten moni niin mainosti niitä, tai että niillä oli semmoinen support code-koodi käytössä, niin ei aina tiennyt, että mikä video nyt on semmoinen, mistä puhutaan täysin totta ja ollaan rehellisiä ja kriittisiä, ja missä sitten, missä niitä mainostetaan ja puhutaan vaan positiivisista puolista. Mutta joo, onhan nämä hyvin semmoisia henkilökohtaisia, että miten mitkäkin vaatteet istuu jokaisen päälle, niin jollekin nämä voi olla ihan super hyvät. Mutta joo, tässä on oikeastaan kaikki. Kiitos kun katsoit ja moikka!